Tässä on maailman paskin jätkä, se on polttanut tupakkaa mun lasteni kanssa samassa autossa. Älä kuvaa. Sä pääset YouTubeen kuule tänään kusipää. Noista vaikka minkälainen oikeus, mutta mulla on oikeus kuule omien lasteni terveyttä vaaliin, että sä et jätkä polta mun lasteni kanssa autossa tupakkaa. Vanhanen, sinä et saa kuvata. Oleks sä joku maalaisjuntti? Mä olen Marko Vanhanen. Oleks sä kuule hei semmonen juntti, mikä ei sano koskaan edes esittele itseensä? Sano edelleen, että älä kuvaa. Mulla on oikeus kuvata julkisella paikalla ja sä voit nostaa semmoisen oikeusjutun, kun sua huvittaa. Esitys on ihan eri asia. Sinä et saa myöskään kuvata, etkä sinä saa esittää toisista kuvaa. Kuule, kun suakin kuvataan jatkuvasti, tuolla on kuule pihalla kamerat. Sinä olet yksityishenkilö, minä olen yksityishenkilö. Sinä et saa meitä kuvata, jos me kielletään sinua kuvaamasta. Jos rouva ottaisi vähän oikeudesta selvää, täällä on oikeus kuvata ihan ketä huvittaa, ihan kuinka lähdet vaan. Esitysoikeus on eri juttu, mut sä et polta mun lasteni autossa tupakkaa, ymmärräksä? Niin, ei taas mun auto. Mun lapseni, tajuaksä, jotain helvetin peltiä saatana pidät arvokkaampaa kuin lasten terveyttä. Mut mun lasten, jos mä joskus hei sun tapaan saatana, että sä poltat, jos lapset vielä kertoo jotain sellaista, että sä poltat tupakkaa samaan aikaan kun oot mun lasteni viemässä, niin mä olen valmis saatana vaikka henkeni uhkaamaan sen puolesta, että mun lapset ei aja samassa autossa kun sinä poltat tupakkaa. Mä olen helvetin tosissani! Laita kamera pois. Tänään jo ajat mun päälle! Noniin, hyvä, tää tuli YouTubeen tämä pätkä sitten.